unboxausvideohan tuli jo alustasarjasta ja niin kuin mä juttelin siinä aikaisemmassakin pätkässä, että alustaa kaivataan. Ja näinhän se on, eli se valikoitu tuo Low-Techin alustasarja, High-Low 3 on se malli ja Street-pehmuuksilla, eli ihan tämmöiseen katukäyttöön tarkoitettu alustasarja sääjettävällä korkeudella. Onhan noita tullut asenneltua kyllä itsekin noita alustasarjoja. Golfi-videohan löytyy, missä me laitetaan se Yomi-alusta siihen. Ja BC Racingista on ainakin jotain säätöjä stanse-videoita, kun laitettiin sen Lexukseen. Tällä kertaa päätin mennä vähän helpommalle, eli auto menee pajalle, se menee tuohon kärkkäiselle ja siellä Joni, joka laittaa tuohon pösöön renkaatkin alle, niin se on siellä valaamina oottelemassa, vie auto sille ja se nakkaa sitten alusta alle ja tekee nelipyöräsäädöt siihen ja kaikki mahdolliset hommat, eli saa sitten kerralla kuntoon, ettei tarvitse ihmetellä, että mikä meni pieleen. Katsotaanpa mitä tästä tulee aikaiseksi. Tuossa iskareissa oleva reikä kallistuksen lotaajalle. Se on liian pieni. Ai jaa. Sitten mä myöskin katsoo sitä, kun hän tulee toimimaan, koska yleensähän ne niinkä pistää lyhennä. Sitten no, tää nyt on toisen puolen, mutta tuo kiinnityspiste niin tulee omata asennettu. Joo, no se ei oo. Joo. Se on, että nyt käy vaan tuota reikää vähän sorrata. Se käy Tekkeä ei ollut polttoon. Ei ollut polttoon. Se on Michael Bolton. Niin. Hyvä tätä väärässä. Se on edellisen omistaja. Nää on tamperelaiset tommosia. Laitapa kamera. Don't kill my camera. Ai, sulla on kamera. Joo. Mutta tuli hyvästä kiinnityksestä. Mistä ne ruuvit laittaa? Tätä ne pistän tähän timelapseen. Joo, niin takkaako ei ottanut? Ei. Oho. Se ei vaan joustaa, mutta Joo. Voi sanoa, että enpä melkein voisi olla tyytyväisempi, eli auto on hyvä ajaa, pikkusen kovempi kuin aikaisemmin, eli nämä nyt sitikat luonnollisestikin on tosi laivoja ajella, hirviän pehem alusta ja nyt se on vähän napakempi, jospa se ei niin hirviän paljon huojuisi sitten tuossa kuopissakaan, että tää välillä on vähän semmonen jännä kiikku ollut kyllä ajella, mutta menee selkeästi tommoseen, niin kuin yleensä autoa madalletaan tai laitetaan sporttialustaan, niin vähän jäykempää alustaa. Ja ajettavuus pikkusen siinä mielessä paranee, että se napakoituu.
Tojela tyytyväinen saa olla, että malttihintainen siellä 7,5 saa alle 800 € alustasarjaksi, niin siistit osat. Siinä pikkusen joutui Joni sorvaamaan, eli se ei mennyt aivan etupäässä kallistuksen vakaaja, eli koiraluut ei mennyt siihen ihan suoriltaan paikalle, eli pikkusen näyttää poran terää niihin reikiin, niin se rupesi menemään. Olisiko siinä just pulverin maalaus pikkusen pienentänyt sitä, vai olisiko jo sitten mahdollista, että olisi 2 eri kokua noita koiranluita, mutta nyt ne sinne mahtuu. Säätövaraa on, eli nythän se on tuossa matalassa asennossa, ja jos talvella haluaa, niin sitä voi sitten vähän nostellakin. Säätövaraa mä en itse kahtonut sitä, että oliko se nyt ihan pohjassa vai ei, mutta sillä varmaan kikkailemalla varmaan saisi vielä pikkusen matalemmallekin tuosta tuo, mutta ei ole todellakaan tarve, että tuossa aika hyvälle korkeudelle tuolla tuli.